Niilo 22 here. Tänään mä ajattelin maistaa Ruotsista tuotua nutellatikkuja ja nutellaa. Ja maasta, mitä en tiedä, tuotua pringlesiä. Ja mä kun en syö kun niitä sour cream ja paprika pringlesejä, niin mä en edes tiedä, onks näitä kaupoissa Suomessa. Otetaan täällä tämmönen tikkari. Eli tämmönen paketti vaan, ja sit tuolla sisällä on nutellaa toisella puolella näitä tikkuja. Ite en oo maistanut edes nutellaa ikinä. Mut ihan hyvältä vaikutti. Ja purkin designille silleen, et 2/5. Sit nutellalle 3/5. Ja nää tikut pelkiltä ja 1/5. Elikkä pyöristettynä 5/5. Nyt maistetaan näitä pringleseitä. Tää on varmaan aika huvittavaa, kun näitä kumminkin on tota niin Suomessakin ja silleen. Mut maistetaan näitä. Avataan. Extra potkiva sour cream onion. Ja mä kun en syö niitä sour cream ja paprika pringlesejä. Tää on muuten harvinaisen 5/5. Ja purkkikin on semmonen design, ton kohillaan on. Juu, parhaita pringleseitä. Siinä oli ainakin makuja maailmalta. En tiedä myydäänkö kumpaakaan Suomessa, paitsi laivalla, jos oot Suomen puolella sillä laivalla. Niin sitten nutellaa myydään Suomessa. Joo, kiitos niinku näin paljon, että katsoit videon. Sitten jos laitat liken, kiitos niinku näin paljon. Ja se on, tässä on kasvi.